Jamatolla yksi ottelemaan 5-2 Etelä-Suomen alue valkoisessa Annina Jokinen, sinisessä päättäneen urheiluakatemian Anni Hikänä. Jamatolla 2 ottelemaan Pohjois-Suomen Mia Heikkinen valkoisessa, Pintaan Marit Kallio sinisessä. Thank you.
1.5.17. Valkoisessa Etelä-Suomen alue, Pia Suoyhtiö, sinisessä Päijänteen urheiluakatemia ja Satu Venäjä. Pohjois-Suomen joukkueen ja Pindan joukkueen.
Matolla 3, Elmo Suurkiussa 8. Voittaja Matolla 2, Pindai 3-2. Ja Matolla 1, voittaja Ajatmen Urheiluakatemia 3-2.